mä teen tämän videon ihan juhaluurin takia. Monet sanoo, että sillä ei ole mitään merkitystä, kun kaikki kuitenkin ymmärs, mistä mä puhun. Niin, mutta mulle sillä on väliä, koska mä itseänikin ärsyttäisi, jos mulle kävisi näin, että joku puhuisi ikään kuin musta, vaikka hän tarkoittaisi jotain ihan toista henkilöä. Mä en oikeasti tiedä, mitä siinä on käynyt, mutta sen mä tiedän, että mä varmasti sanoin Jusu, mutta jostain syystä se kuulostaa oikeasti siltä, että mä sanoisin Juha. Eli mä olin siis Arto Laurin vieraana, ja Arto Lauri sitten rupesi puhumaan tällaisista mustamaalaus- ja halventamisvideoista, jotka nyt on YouTubessa trendikkäitä. Ja hän sitten rupesi siinä vähän niinku kehumaan Jusua. Ja okei, se oli multa ehkä huono veto tuoda Jusu siinä kohtaa esille, mutta mä sitten vastasin Arto Laurille, että Jusuhan teki musta tällaisia feministivideoita, niin ilmeisesti sitten Arto Laurikin kuuli sen, että mä puhuisin Juha Luurista, kun mä oikeasti puhuin Jususta. Kuunnelkaahan tää video. Juha Luuri on yksi semmoinen, mikä on tässä ollut. Jopa Jusu jo teki Juha Luurista videon, että on niin kuin, ja minustakin paljon. Juha teki mustakin tällaisen feministivideon, jossa hän halveeras mua. Niin, tässä videossa kuulostaa oikeasti ihan siltä, että mä sanoisin Juha, vaikka kun kuuntelette tarkasti ton, niin mä aluksi niin kuin sanoin Jusu, mutta se, että siinä kuuluu se ässä. Mutta sitten kun Arto Lauri puhuu samaan aikaan mun kanssa, niin sitten se mun ääni jotenkin oudosti katoaa. Ja sitten kun mä sanon uudestaan, että Jusuha, niin sitten se jotenkin oudosti se alku katoaa siitä kokonaan. Ja se kuulostaa siltä, että mä sanoisin Juha. Tää oli vaan tällainen selvennysvideo. Toivottavasti tää nytten saavuttaa mahdollisimman monet, jos ootte saanut väärän käsityksen tästä asiasta.